Hyvät kuuntelijat, toivotan hyvää tätä aikaa kirjon kuuntelijoille. Kuuntelette lähiradiota taajuudella 100,3 megahertsiä. Kirjon vieraan on Aila Nieminen, Seurasaari-säätiön pääsihteeri. Juhannus Mittumaari on keskikesään juhla ja sen perinteinen paikka on 24. kesäkuuta. Mutta vuodesta 55 lähtien juhannusta vietetään 20. ja 26. päivän väliin sattuvana lauantaina. Tänä vuonna tätä juhlaa vietetään 21. kesäkuuta. Juhannuksella on juuret menneisyydessä ja se on tärkeä juhlapäivä monissa maissa, kuten Suomi, Ruotsi ja Baltian maat. Suomalainen juhannus on oma luokkaansa ja täällä on tapana viettää juhannus kesämökillä. Suomalaiseen juhannukseen kuuluu erilaiset rituaalit ja tavat. Suomessa tätä juhlaa on vietetty ukon juhlana hyvän sadon ja hedelmällisyyden varmistamiseksi. Juhannukseen viettäminen juhlana kulkee käsi kädessä valon ja auringon kanssa. Auringolla on ollut merkittävä rooli ja asema monissa kulttuureissa. Tässä on mainittavaa se, että monet kristilliset kirkkokunnat viettävät juhannusjuhlaa Johannes Kastajan syntymäpäivänä. Joka tapauksessa juhannus kuuluu niihin juhliin, joihin kovasti valmistaudutaan ja yritetään nauttia tästä juhlasta kaikkiin tavoin. Yhteen kokoontuminen, saunominen, kokoon polttaminen, tanssiminen, ruoan syöminen ja juomien ottaminen kaikki kertovat juhannuksesta ja siihen liittyvistä rituaaleista. On uskottu, että juopuminen ja meluaminen tuottavat onnea ja karkottavat pahoja henkiä. Juhannusjuhlan viettäminen on muuttunut paljon ja se ei ole voinut suojautua muutosaallon vaikeuksilta ja vaikutuksilta. Voidaan sanoa, että juhannukseen valmistautuminen on muuttunut kymmenien vuosien aikana valtavasti. Tällä kertaa kirjossa vieraamme Aila Nieminen, Seurasaari-säätiön pääsihteeri, kertoo tarkemmin juhannuksesta ja sen viettämisestä suomalaisessa yhteiskunnassa. Keskustelen vieraamme kanssa myös Seurasäätiön tehtävistä ja toiminnasta. Seurasäätiö on järjestänyt vuodesta 56 lähtien juhannusjuhlaa. Se on nykyisin säätiön suurin ja näkyvin vuosittainen tapahtuma. Kuuntelemme, miten nykyään suomalaiset valmistautuvat juhannukseen ja kuinka paljon juhannuskulttuuri on muuttunut täällä Pohjan tähden alla. Sen lisäksi puhutaan Mittumaariin aatosta, yötön yöstä ja luonnon keskellä olemisesta. Kansan vanhan tarun mukaan juhannusyö on taikkojen yö ja juhannusaattona voi puolison saantikin varmistua. Tervetuloa kuuntelemaan juhannusta koskevaa keskustelua. Aila Nieminen, tervetuloa lämpimästi kirjoon. Kiitos kovasti. Kuka on Aila Nieminen omin sanoin? Ole hyvä, kerro kuuntelijoillemme itsestäsi. Olen kansanperinteen opiskelijana ollut Jyväskylässä ja valmistunut sieltä etnologiksi ja sitten sitä kautta siirtynyt erilaisten museotehtävien myötä Seurasaari-säätiön palvelukseen. Olet Seurasaari-säätiön pääsihteeri. Kerro tästä säätiöstä ja sen toiminnasta. Mihin tarkoituksiin on perustettu? No, itse asiassa Seurasaari-säätiö on perustettu tukemaan Seurasaaren ulkomuseon toimintaa
ja elävöittämään erilaisia tapahtumia musea-alueella, mutta myös saaressa. Ja ihan alun alkaen säätiö perustettiin järjestämään juhannusjuhlaa Seurasaaressa. Toimintamme on jakaantunut oikeastaan kahtia. Meillä on tämä näkyvä kansantaiteellinen osio, johon kuuluu juhannuksen lisäksi myös tanssi- ja musiikkitapahtumat, mutta sitten on olemassa myös tieteellinen toiminta, jota on harjoitettu sieltä 50-luvulta lähtien. Ja se koskettaa nimenomaan tämmöistä suomalaista perinteen tutkimusta. Voiko joku muu ryhmä vuokrata saaren omien juhlien viettämiseksi? Eräs lähiradion kuuntelija nimeltään Valatnähri on lähettänyt kysymykseensä sinulle Facebookin kautta. Kysymys kuuluu: voidaanko sytyttää Nauruskokko Seurasaaressa ensi keväänä? Kurdien uusi vuosi Naurus vietetään 21. maaliskuuta ja perinteen mukaisesti tuli on tärkeä osa Naurus-perinnettä. Mitkä kaikkea järjestely edellyttää? En tunne tätä Naurus-perinnettä sen tarkemmin. Et Seurasaaressa on säätiön toimesta lähdetty oikeastaan tuomaan esille näitä suomalaisia kokkoperinteitä ja suomalaisia perinteitä oikeastaan sen vuoksi, että saareen on siirretty eri puolilta Suomea rakennuksia. On näitä pohjalaisia taloja, hämäläinen talo nyt puuttuu, karjalainen talo, satakuntalainen talo ja näin poispäin. Ja sitten on ajateltu, että näiden siirrettyjen talojen ympärille kehitettäisiin sellaista ohjelmaa, joka liittyisi nimenomaan näihin taloihin tai pihapiireihin. Et ehkä tämä on ollut se tausta. Vastaus on että varmaan pitäisi ehkä tutustua tähän Naurus-perinteeseen paremmin. Ja keskustella lisää tästä aiheesta. Kyllä, kyllä. Hyvät kuuntelijat, kuuntelette kirjo-ohjelmaa Lähiradiosta taajuudella 100,3 MHz. Meillä on suorassa lähetyksessä Aila Nieminen, Seurasaari-säätiön pääsihteeri. Vaikka sää juhannuksen kynnyksellä on kolea, kuitenkin koleus ja harmaus eivät ole täyspäiväisiä ja aurinkokin saatta näyttäytyä. Riippumatta tämän juhannuksen säästä, puhutaan juhannuksesta. Olka kuulolla. Aloitetaan juhlien merkityksestä. Mikä juhla on ylipäänsä? Juhannus on suomalainen keskikesän juhla, jota on alun perin järjestetty tulevan sadon ja hyvinvoinnin edistämiseksi. Tarkoitin, mikä juhla yleisesti tarkoittaa. Anteeksi, nyt en ymmärtänyt. Joo, kysyin, mitä juhlaa tarkoittaa yleisesti suomen kielessä? Aivan, kyllä, kyllä. Juhla on, tarkoittaa suomen kielessä, tai on oikeastaan arjen vastakohta. Jotta voimme viettää arkea, tarvitsemme myös erilaisia merkkipaaluja ja risteyskohtia, jotka erottavat tämän arjen ja tavallaan katkaisevat sen rutiinin, ja sitä varten tarvitaan myös juhlia. Palveleeko enää juhlat juhlille asetettuja tavoitteita? Nyt jos ajatellaan tällaisia vuotuisjuhlia, jotka toistuvat vuosittain, joulu, juhannus, pääsiäinen ja näin poispäin, niin varmaankin ne rytmittävät nykypäivän ihmisen elämää sillä tavalla, että silloin voi viettää rauhassa omaa aikaa, levätä, on työstä vapaata ja näin poispäin. Mutta sitten täytyy muistaa, että näiden perinteisten juhlien rinnalle on tullut paljon muitakin juhlia, jotka alkavat olla jo vuotuisia. Meillä on paljon Suomeen muuttaneiden tuomia juhlia, on erilaisia muita erilaisten järjestöjen järjestämiä juhlia, kuten esimerkiksi vaikka yksinkertaisesti Helsingin juhlaviikot, joka on jo
vuosikymmeniä järjestetty tapahtuma aina loppukesästä, ja sekin alkaa olla kyllä jo vuotuinen. Eli meillä on tämmöiseen kaupunkikulttuuriin liittyviä uusia juhlia. Ja kyllä näen, että niillä kaikilla kuitenkin on oma paikkansa, mutta sitten tietysti voi kysyä myös niin, että onko niitä jo liikaa, koska välillä tuntuu, että melkein joka viikonloppu on jotain juhlaa. Miten markkinat omalla tulollaan ovat vaikuttaneet juhlien viettämiseen ja niiden merkitykseen? Tarkoitat ilmeisesti taloudellisia markkinoita vai? Kyllä, tarkoitan niin. Kyllä ne vaikuttavat totta kai. Voisin ajatella, että juhlaa vietetään, mutta sitten oman kukkaron mukaan tietysti osallistutaan erilaisiin tapahtumiin, että sitten juhlien järjestäjien pitää huomioida tietysti myös tällaiset seikat, että mikä on lipun hinta tai näin poispäin. Että kyllä uskon, että vaikuttavat. Nyt puhutaan juhannuksesta, mutta ennen sitä aatosta. Juhannukseen vieton pääpaino on juhannusaatossa 23. kesäkuuta tai tänä vuonna 20. kesäkuuta, jolle päivälle on vuodesta 890 alkaen sovitettu aaton nimipäivä, toisin ruotsalaiseen Adolfin vastineena eikä aatto sanasta johtuvana. Mitä sä oot mieltä tästä aatosta ja miten siihen voi suhtautua? No, en oikeastaan ajattele sitä sen kummemmin, että Suomihan kuului vuosisatoja Ruotsin kuninkaan alaisuuteen, ja tämä aattonimitys on varmasti ihan hyvä nimitys kuin mikä muu tahansa. Et sinällään, niin kun, jos ajattelee vuotuisjuhlia, niin niihin hän liittyy oikeastaan kaikkiin tämmöinen vastaavanlainen perinne, että se juhlinta on nimenomaisesti aattona. Myös jouluaatto on selkeästi tärkeämpi päivä kuin joulupäivä. Ja monet mieltävät, että tämä juhannusaatto on tärkeä ilta. Silloin pitää leikkiä, laulaa, tanssia ja nauttia siitä kesän keveydestä, luonnosta. Ja sitten vastaavasti juhannuspäivä itse asiassa onkin ollut vähän tämmöinen pieni lepopäivä. Juhannus nimenä tulee uskonnon puolelta. Johannes Kastaja oli Jeesuksen edelläkävijä. Mitä Johannes nimenä se tarkoittaa? Tulipa vaikea kysymys. Johannes varmaan tarkoittaa juuri tätä, että hän omalla syntymällään ennustaa tätä tulevaa Jeesuksen tuloa, joka Jeesus syntyi sitten puoli vuotta Johanneksesta. Että Jumala on armollinen. Onko mitään tietoa, mistä lähtien Suomessa tai muissa naapurimaissa, kuten Ruotsi, keskikesää juhlittu? Ihan tarkkaa tietoa ei tietenkään ole missään kirjoitetussa lähteissä, mutta arvellaan, että esimerkiksi juhannuksen tai keskikesän vietto on liittynyt tällaiseen maanviljelykseen ja talonpoikaiseen kulttuuriin, eli milloin maanviljelys on tullut suoneen, että joka tapauksessa se on hyvin vanha tapa ja liittyy siis esikristilliseen aikaan, pakanalliseen aikaan, tämmöiseen Suomeen suomalaisten luontouskoon tai muinaisuskoon, suomalaiseen mytologiaan, näin. Miten viralliset dokumentit esimerkiksi kirkkoon puolelta kertovat juhlan viettämisestä? Kerrotaan siitä tästä juhannuksesta yleensä näin, että se on Johannes Kastajan kunniaksi järjestetty juhla. Ja kyllä siellä useasti kerrotaan myös näin, että katolinen kirkkohan siirsi monet tämmöiset pyhimykseen liittyvät juhlat suomalaisten pakanallisten juhlien tilalle. Ja tästähän juhannuskin sai nimensä, niin kuin tässä omassa introssa kerroit, että alun perin juhannus on ollut säänjumala Ukon juhla. Juhannuksella on muitakin nimet, kuten Midsommar, Mettumaari, Mittumaari ja säänjumalaan eli Ukon juhla ja Vakkajuhla. Mihin edellä olevat nimet viittaavat?
Ne viittaavat oikeastaan tämmöiseen suoraan käännökseen ruotsin kielestä. Ruotsin kielellä keskisi kesä on midsommar. Ja miksei nyt myös saksan kielellä midsommar ja näin poispäin. Eli nimitys on suomalainen väännös keskikesästä. Ja vakkajuhla taas liittyy näihin tähän ukonjuhlaan, joka on jo vähän vanhempi, koska silloin ukkoa juhlittiin niin sanotusti vakkoja juomalla. Eli on olemassa vakka täynnä jyviä, josta saadaan olutta ja myöskin viinaa, ja sitten se viittaa tähän juomiseen, josta jo kerroit, että juhannuksena piti juopua sekä akka että ukko, jotta se tuleva sato sitten voitaisiin varmistaa. Kerro kuuntelijoille, mitä se tarkoitti juhannus lapsena sinulle? Kuinka valmistauduit siihen silloin perheenjäsenenä? Itse olen lapsuudessani viettänyt juhannuksia mökillä. Ja se tarkoitti sitä, että kokoonnuttiin perheen kanssa yhteen, käytiin saunomassa, käytiin kokkoa katsomassa järven rannalla. Ja sitten useimmiten oli joissakin kokon lähettyvillä oli järjestetty tanssit tai muuta ohjelmaa, tämmöisiä kesäisiä pelejä, tikan heittoa, kuulan työntöä ja tämmöisiä urheilullisia kisoja oli myöskin. Eli olen viettänyt tämmöisellä mökkialueella kesiäni. Mutta, ja sitten varmasti oli kahvia ja lättyjä, hämärästi muistan, että jotain tämmöistä. Mitä lapsi voi oppia juhannuksesta? No mä uskoisin näin, että jos nyt puhutaan lapsesta, joka on alle 10-vuotias, niin hän ehkä saa sen yhteisöllisen kokemuksen, joka tulee siinä perheen yhdessäolosta. Ja sitten on sitten kyläkunta tai joku muu järjestö, joka yhdessä juhlii, niin hän ehkä muistaa sen. Että en niinkään usko, että kokko välttämättä on lapsille niin tärkeä asia. Se voi olla pelottavakin tuli elementtinä, mutta varmaan se yhteisöllisyys on tärkeä. Suomessa vietetään pimeämpänä joulujuhlaa. Miten se eroaa juhannusjuhlasta, jota vietetään valoisampana aikana? Jouluhan on itse asiassa niin sanotun satokauden eli kekrin jälkeläinen tai seuraaja, sanotaanko näin. Aikaisemmin Suomessa vietettiin jakoajan yhteydessä lokakuun ja marraskuun vaihteessa kekriä, joka tarkoitti sitä, että sato oli korjattu ja aitat ja komerot olivat täynnä ruokaa, jolloin voitiin sitten juhlistaa sitä uutta satoa. Ja osa näistä kekriin liittyvistä tavoista, lähinnä nyt tämä ruokapuoli, niin siirtyi sitten kristillisen kirkon myötä jouluun. Ja edelleenkinhän joulu on meillä hyvin vahvasti ruokajuhla. Ruokaa pitää olla läpi yön ja sitä pitää olla runsaasti. Nykyisiin suomalaisiin juhannusperinteisiin kuuluvat juhannuskoivut ja kukat sekä suomen ruotsinkielisellä alueella lehvin ja kukin koristelut juhannussalot. Mistä nämä rituaalit tulevat ja kertovat? Juhannus, joka on siis keskikesän juhla, oli vuoden lyhin yö, ja ajateltiin, että tänä lyhyenä hetkenä se luonnossa oleva kaste oli täynnä erilaista voimaa. Siinä oli makiaa. Ja tämän myyttisen ajatuksen myötä ajateltiin, että sen kasteen itselleen, kun kerää juhannusyönä näiden koivun oksien tai kukkien myötä, niin sitä kautta tulee myös se hyvinvointi. Eli tämä luontoelementti on itse asiassa se luonnossa oleva kaste, oli se, jota pyrittiin keräämään. Sitten taas vastaavasti juhannussalko, itse asiassa sen ihan tarkkaa
alkuperää tai merkitystä ei varsinaisesti tiedetä, mutta senkin arvellaan liittyvän hedelmällisyyteen, eli tulevaan satoon ja sitten myös sitä kautta ihmisten hyvinvointiin. Erilaisia arveluja on ollut ehkä joitakin muitakin, mutta juhannussalkoa ei pidä nähdä missään nimessä ainoastaan koristeena, vaan se merkitys on varmastikin myös jotain muuta. Juhannuksen alla minkälaisiin vaatteisiin pitää pukeutua suomalaisittain? Nyt jos ajatellaan sitä 1800-lukuakin vaikka vielä, niin silloin oli tapana, että pukeuduttiin valkoisiin vaatteisiin, koska tähän liittyy myös tämä puhdistautumisajatus. Puhdistettiin tietysti pihat ja pirtit, mutta sitten piti ihmistenkin itsensä puhdistautua ja sitten pukeutua valkoisiin vaatteisiin. Se toi onnea ja hyvinvointia. Itse asiassa vielä juuri katsoin tuossa joitakin valokuvia, jotka oli Helsingistä 40-luvulta Alppilan lavalta. Niin yllättävää kuin se onkin, niin vielä silloin ehkä tiedostamattakin nuoret naiset olivat pukeutuneet valkoisiin leninkeihin. Myös hatut olivat valkoisia. No sitten on olemassa myös tämä uudempi perinne, eli tämä meidän kansallispukuperinteemme, joka oikeastaan yleistyy vasta sitten 1800-luvun lopussa, jolloin kansallispuvut yleensä tämmöisenä eräänlaisena juhlapukuna yleistyivät, niin suomalaiset ryhtyivät sitten jossain vaiheessa katsoivat, että juhannus on arvokas juhla ja sinne pukeudutaan kokolle kansallispuvuissa. Koristeluun osalta miten tavat ovat muuttuneet? Muutama vuosikymmenen taaksepäin varsinkin maaseudulla juhannukseen valmistautumiseen kuului suursiivous, huoneiden koristelu, kukkasin sekä koivujen pystyttäminen ulos oven pieliin. Nykyään juhannukseen valmistautuminen useimmiten tarkoittaa ruokien ja juomien hankintaa marketista sekä matkustamista ruuhkaisia teitä myöten mökeille tai muihin juhannukseen viettopaikkoihin. Se on ihan totta. Näistä koivuistahan tuossa jo kerrottiin, että sitä kautta saadaan sitä hyvinvointia, mutta näkisin kyllä niin, että siellä missä ryhmä oltiin sitten mökillä tai jossain muualla, niin kyllä ne koivut vieläkin siellä näkyvät. Paikoitellen sitten kaupungeissahan oli tapana vielä, että autojen tuulilaseihinkin laitettiin koivun oksia ja sitten saatettiin parvekkeelle tuoda koivuja. Helsingissä myytiin 70-luvulla vielä kauppatorilla juhannuskoivuja vähän samaan tapaan kuin joulukuusia myydään edelleen täällä marketeissa ja markettien edustoilla. Että sillä tavalla ehkä tämä juhannuskoivu ei ole tämmöistä markkinataloutta vielä kokenut kuin joulukuusi, mutta sitä tietysti voimme odottaa tai voi ehkä ajatella, että se on helppo sitten sieltä omasta metsästä ottaa. Tähän ruokaan, jos ajattelen, niin kyllä se valmistautuminen varmaankin liittyy siihen, että mitä syödään ja mitä juodaan. Aikaisemmin juhannus oli tällainen niin sanottu maitojuhla tai juustojuhla, koska lehmät olivat olleet ummessa talven ajan ja sitten juhannukseen mennessä viimeinkin lehmästä voitiin lypsää maitoa ja sitten voitiin tehdä erilaisia juustoja. Et sillä tavalla se, niin kuin se maito liittyy tähän juhannukseen ja vastaavasti myös sitten maito ja juustoruuat muistuttavat myös siitä, että juhannus oli oikeastaan myös paimenten juhla. Paimenet, heillä oli silloin vapaa päivä ja he saattoivat viedä näitä juustoja mielitietyilleen ja sitten esimerkiksi lehmiä tiedetään koristellun myöskin tämmöisillä kukkaseppeleillä tai lehväseppeleillä, että ne on tällaisia muistumia. Ja sitten juhannukseen mennessä varmaankin
oli myös kananmunia saatiin, eli sillä tavalla tämä maito- ja munakulttuuri tulee sieltä. Juhannuksena poltetaan perinteisesti myös kokkoja. Muuallakin maailmassa samoja asioita tehdään ja kokon ympärillä tanssitaan ja lauletaan. Mistä on kyse? Tulesta, sen voimasta vai valon tärkeydestä ihmiskunnan elämässä? Juhannus on vuoden valoisin aika, eli kokkoja ei ole poltettu tämän valon vuoksi, vaan oikeastaan sen hedelmällisyyden vuoksi. Ja juhannuskokko on osa tämmöistä yleiseurooppalaista kokkoperinnettä. Suomessahan pääsiäinen oli aika, jolloin Pohjanmaalla poltettiin kokkoja. Sitten vastaavasti Hämeessä ja Satakunnassa poltettiin helavalkeita. Ja siellä tämä läntinen kulttuuri oli tällaista kevätjuhlien ja kevättulien aikaa. Siellä itse asiassa juuri nämä nimityksetkin vaihtelivat lännen ja idän välillä, että idässä kokko oli nimenomaisesti kokko ja sitten lännessä tulia kutsuttiin tuliksi tai valkeiksi. Ja tämä juhannuskokko perinne on todella ollut meillä ehkä Itä-Hämeessä ja Savossa ja Karjalassa vahvimmillaan, mutta sitten ihan 1800-luvun lopusta lähtien, niin oikeastaan tämä juhannuskokko on nykyisin kaikista voimallisin, että nämä muut tuliperinneet ovat, jos eivät nyt ihan täysin kadonneet, mutta ovat vähäisempiä ja vähemmän tunnettuja. Mihin voi pystyttää kokkoja? Kokon voi pystyttää omalle maalle, ja jos omaa maata ei ole, niin silloin tarvitaan maanomistajan lupa. Eli ilman lupaa ei voi kokkoa sytyttää. Tietysti on hyvä sytyttää se johonkin veden äärelle, jotta sitten on siinä lähettyvillä vettä, jotta tuli ei pääse leviämään. Ja sitten ehkä tämmöiselle aukealle paikalle suosittelisin, jos haluaa kokon itse rakentaa. Kuka tai ketkä sai kunniaan kokoon sytyttämisestä? Entisaikaan kokon sytytti kylän vanhin. Ja kylän vanhin tai sitten kylän arvostetuin mies. Ja tähän liittyy sitten tietysti erilaisia rituaaleja. Kokkohan oli itse asiassa tämmöinen rakennelma, jonka nuoret usein rakensivat. Ja sitten jokainen, joka kokolle tuli, toi myös oman oksansa siihen, eli sillä tavalla osallistui tähän yhteiseen tulirituaaliin, jos näin voi sanoa. Ja sitten kuivaa tuohta ja tervaksia käyttäen, niin se kokko syttyy. Ja siinä saatettiin tietysti myös lausua joitakin loitsuja, jonkun verran niitäkin on tallennettu. Jatkuuko vielä tämä perinne vai sekin on muuttunut? Kyllä se varmaan on muuttunut, mutta jos ajattelen, että on perhekunta koolla mökillä, niin uskoisin, että sen kokon sytyttää kyllä perheen isä. Että sillä tavalla uskoisin, että se on miesten tehtävä. Hyvät kuuntelijat, tähän väliin kuunnellaan musiikkia, jonka jälkeen keskusteluumme jatkuu. Kiitoksia ohjelman kuuntelemisesta. Saunomisesta juhannukseen alla puhutaan. Miksi saunaa varten tehtiin uusi vihta, johon tuli 7 oksa, leppää, koivua, haapaa ja kataja? Mihin perustuu tuo uskomus, että uusi vihta antaa terveyttä, jolla kylvettiin vain kerran? Sanoisin ehkä näin, että yleensäkin kaikki tällainen niin sanottu uusi tai ensimmäinen, sille on annettu merkitystä. Puhutaan uutispuurosta, joka tarkoittaa ensimmäistä puuroa, joka jauhetuista jyvistä tehdään. Että tässä varmaankin on vähän vastaavanlainen asia. Ja sitten se, että ollaan näitä eri puiden oksia laitettu vihtaan, niin silloinhan se tuo tavallaan niin kuin sen koko luomakunnan siihen, tiivistää siihen yhteen vihtaan tai vastaan. Oletko harrastanut
lemmen taikkaa. Mä uskoisin näin, että kaikki perinteen opiskelijat ja mikseivät myös muutkin, niin ovat ehkä kukkia laittaneet tyynynsä alle. Tai se on ehkä se kaikista yksinkertaisin ja helpoin tapa toimia juhannuksena. Että kaupunkilaisena näin olen tehnyt, kyllä. Puhu vähän keskikesään kasteen vaikutuksesta. Siitä vähän puhuit. Uskottiin sen olevan erityiseen väkevää ja sitä pyrittiin keräämään talteen ennen auringon nousua. Kaste paransi tautia ja edisti hedelmällisuutta. Sanottiin, että juhannuskaste se lantut kasvattaa. Kaste kohensi myös kauneutta. Jos ennen auringon nousua pesi kasvoonsa kasteella, koko suvena ei ruskettunut. Mistä se tulee nämä kaikki tarinat ja uskomukset? Joo, olipas tiukka kysymys, mistä se tulee. Mutta sanotaan näin, että aikaisemmin oli varmaankin ihmisillä suuri tarve hakea erilaisia enteitä ja merkkejä tulevasta. Perheen, talon tai kylän hyvinvointi riippui tietysti siitä tulevasta sadosta ja maito- tai karjaonnesta. Ja erilaisia merkkejä haluttiin lukea ja niitä etsittiin, jotta voitiin jollakin tavalla ennustaa sitä tulevaa elämää. Juhannushäät ovat periaatteessa ihastuttavaa perinne. Minkälainen se on maalla ja kaupungissa? Miten se eroaa tavallisista häistä? No, en sanoisi niinkään, että se kovasti eroaa. Että on aivan sama, että meneekö juhannuksena naimisiin tai onko joku toinen viikonloppu kesällä kyseessä. Että ehkä näiden koivujen läsnäolo varmaankin ja luonnon läsnäolo ehkä näyttäytyy juhannushäissä enemmän, näin ajattelisin. Mutta muuten uskon, että juhannushäät ovat ihan samanlaiset häät kuin muulloinkin. Miksi nyt juhannushäät ovat vähentyneet ja tekin järjestätte? Kerro vähän siitä, että minkälainen se on kokonaisuudessaan prosessina. Miten voi siihen hakeutua? Juhannushäät varmaankin ovat vähentyneet osin sen vuoksi, että juhannuksesta tulikin suurelta osin nimenomaisesti perhejuhla ja mökkijuhla. Ja se liittyy tähän suomalaisten mökkikulttuuriin. Juhannushäät eivät ole olleet vuosisatoja suosittuja, vaan aikaisemmin maalla naimisiin mentiin sitten vasta syksyllä, kun kylvö ja satotyöt olivat tehty ja sato oli korjattu. No sitten meillä taas sitten juhannushäät liittyvät tähän ajatukseen, että haluamme tuoda erilaisia suomalaisia juhannusperinteitä esille. Ja juhannushäät ovat yksi asia tässä kirjossa. Ensimmäiset juhannushäät vietettiin Seurasaaressa 1956 tämän juhlan yhteydessä ja sen jälkeen on lähes vuosittain vihitty hääpari siellä Carunan kirkossa ja sitten hääpari on saanut sytyttääkseen tämän pääkokon myöskin. Siellä on joitakin vuosia kyllä välissä, jolloin hääparia ei ole ollut, koska sitä markkinointia emme kovasti tee. Et pääsääntöisesti meihin ottaa yhteyttä nuoret parit ja he kysyvät sitten, että voivatko tulla meille hääpariksi. Ja mitään sellaisia suuria edellytyksiä emme tai vaatimuksia ole heille asettaneet. Ainoastaan oikeastaan sen, että he suostuvat olemaan osa tätä meidän kokonaisuutta. Heillä on mahdollisuus viettää sitä vihkitilaisuutta kirkossa, myöskin ravintolassa, viettää hääjuhlansa ja sitten on häävalssin tanssiminen juhlakentällä ja pääkokon sytyttäminen. Et tällä tavalla toivomme, että nämä
yksityiskohdat sovivat hääparille, mutta muuten emme millään tavalla ole rajoittaneet heitä, että siellä on ollut hyvin erilaisia pariskuntia. Sitten on ollut myös sellaisia pariskuntia, joissa toinen puolisoista on ollut syntyjään muualta. Kuinka media on suhtautunut teidän toimintaan ja miten paljon kerrotaan kansalaisille tästä toiminnasta? Pääsääntöisesti sanoisin hyvin. Ja sitten jos ajatellaan, että kuinka media on suhtautunut esimerkiksi juhannushäihin, niin erinomaisesti. Osittain tietysti sen vuoksi, että juhannushan on lemmen ja taian aikaa, jolloin juhannukseen liittyy tällainen rakkaus. Ja erityisesti nuoren parin rakkaus on oikeastaan ihan silmin nähtävää siellä, että se kyllä kiehtoo ihmisiä ja kiehtoo myös sitten saareen tulevia ihmisiä. Suurin piirtein kuinka paljon kansalaisia osallistuu näihin häihin tai tapahtumiin? Juhannushäät on yksityinen tilaisuus siellä kirkossa. Kirkkoon mahtuu noin 100 ihmistä, mutta sitten jos ajatellaan, meillä juhannushääparilla saattaa olla Suomen suurin yleisö silloin, kun he tanssivat valssia, ja silloin siellä on useita tuhansia. Hyvät kuulijat, kirjossa tänään puhutaan vieraamme kanssa Aila Nieminen, Seurasaari-säätiön pääsihteeri, juhannusjuhlasta ja siihen liittyvistä rituaaleista. Kiitos ohjelman kuuntelemisesta. Juhannuksena on tehty taikkoja, joilla on haluttu varmistaa naima onni ja kuluvan vuoden sato. Millä tavalla taikka on haalistunut nykyisessä juhannusjuhlissa? Minkälaisessa säässä voi tehdä juhannustaikkoja? Oikeastaan ihan minkälaisessa säässä tahansa, sillä ei ole mitään merkitystä. Merkitystä on varmaankin sillä, että tietää mitä on tekemässä, eli on jollakin tavalla saanut haltuunsa tämän taian elementit, on se sitten suullista perinnettä perheessä tai sitten on lukenut sen kirjasta tai muuten, että ei ole sillä tavalla mitään merkitystä säällä, että nyt ja googlaamalla löytyy kyllä suomalaisia juhannustaikoja varmasti sieltä ihan vaikka kuinka paljon. Ja millä tavalla taika on haalistunut nykyisessä yhteiskunnassa? Kuinka uusi sukupolvi harrastaa sitä? No uskoisin näin, että ehkä leikkimielellä, ei niinkään tosissaan. Meidän ei tarvitse huolehtia siitä, että saammeko maitoa seuraavalla viikolla tai seuraavana keväänä, koska ajattelemme niin, että sitä kaupassa kuitenkin aina on. Että varmaankin sillä tavalla. Mutta leikkimielellä varmaankin niihin suhtaudutaan. Kerro vähän juhannukseen toisesta puolesta. Tilastojen mukaan 2000-luvulla veteen on menehtynyt keskimäärin 6 ihmistä joka juhannus. Onko juhannukseen viettäminen kulttuurisesti muuttunut? No en uskoisi. Voisi ajatella näin, että silloin kun juodaan runsaasti, syödään runsaasti ja on paljon väkeä samaan aikaan yhdessä pienessä paikassa koolla, niin silloin sattuu ja tapahtuu. Ja jos ajattelee, että suuri osa suomalaisista matkustaa mökeille juhannusviikon loppuna, niin siellähän on tuhansittain ihmisiä. Että prosentuaalisesti se lukumäärä ehkä on pieni, mutta varmaankin se liittyy tähän alkoholiin tai juomiseen, että silloin ei tulisi tietysti sillä veden äärellä olla. Juhannus on joulun jälkeen alkoon vilkain sesonki. Myynti kasvaa juhannusviikolla noin 60%. Missä määrin alkoholi vaikuttanut juhlan luonteeseen? Miten satoja vuosia sitten tämä puoli on hoidettu? Aikaisemminhan olut ja sahti tehtiin itse. Ja niitä tietysti tehtiin jo hyvissä ajoin ja valmistauduttiin siihen, että sitä juomaa on. Tällä hetkellä mennään kauppaan ja ostetaan se juoma.
vaikea sanoa sitten muuten, että onko se tämmöistä tiedostamatonta perinteen jatkamista vai mitä se on. Mutta yleensä Suomessa juhliin liittyy hyvin vahvasti kyllä myös juomapuoli. Että ei pelkästään ruoka, mutta myös juoma. Miten tappelu? Tappelu on sitten varmaankin, en usko, on varmaan aikaisemminkin sattunut sellaista ja aina sattuu, mutta en sinällään liittäisi niin kuin juhannukseen tämmöistä tappeluelementtiä kyllä. Et enemmänkin tämmöinen juopuminen ja sitten tanssileikki, laulu. Onko asia yksinkertaisesti niin, että valtava määrä valoa sekoittaako meiltä pohjoiseen ihmisiltä pään? No näinkin voi sanoa. Monethan sanovat myös näin, että kesäsuomalainen ja talvisuomalainen ovat kaksi eri ihmistä. Hyvin sanottu. Hyvät kuulijat, Lähiradion studiossa on Aila Nieminen, Seurasaari-säätiön pääsihteeri, ja kuuntelemme, miten hän kertoo juhannuksesta, kansallisjuhlana ja suomalaisesta tavasta viettää tätä keskikesäjuhlaa. Nyt on hyvä kysyä, että miten yksinäiset ihmiset, nuoret ja vanhat viettävät suuria juhlia. Monien mielestä, kun ei ole kaveriporukkaa, ei voi viettää juhannusjuhlaa. Se on varmaankin totta ja ehkä korostuu myös kaupungeissa. Entisaikaan maallahan nyt sitten oli vähintäänkin se oma perhepiiri siinä lähistöllä, mutta nykyään kun asutaan pienissä asunnoissa kaupungeissa, niin se saattaa ollakin jollakin tavalla ahdistavaa. Mutta sitten pitää vaan uskaltaa lähteä ulos luontoon ja erilaisiin tapahtumiin, koska erilaisia juhannustapahtumia kyllä järjestetään. Mitä vaihtoehtoja on yleensä kaupungeissa tarjolla yksinäisille? No tänä päivänä tilanne on vähän toinen kuin jos nyt puhutaan vaikka muutama vuosikymmen aikaisemmin, jolloin oikeastaan koko Suomi pysähtyi. Kaupat olivat kiinni, ravintolat olivat kiinni ja sitten oli oikeastaan nämä lavatanssipaikat tai kokkopaikat, joita on ollut maakunnallisesti tällaisia suuria kokkojuhlia. Tänä päivänä Helsingissäkin monet paikat ovat avoinna. Meillä on kokkoristeilyjä, jotkut ravintolat on avoinna. Sitten saattaa olla jopa siis, jos ei nyt museot, mutta jotkut muut paikat auki, että kyllä ihan varmasti löytyy. Monet tunnustavat, että hyvää porukkaa ei helposti löydy, jonka kanssa voi juhlia. Mistä on kiinni? Omasta asenteesta vai kansalliskulttuurin luonteesta? Nyt olikin vaikea kysymys. Pitää varmaankin jokaisen uskaltaa löytää se oma seuransa, jossa viihtyy. Sanoisin ehkä näin, että pitää kokeilla niin kauan, kunnes sen oman ryhmänsä löytää. Voisiko siihen puuttua suomalaisessa yhteiskunnassa yksinäisyyteen yksinkertaisesti? Kyllä, en siis tarkkaan tunne tätä aluetta, mutta uskon, että sen eteen kyllä tehdään työtä niin viranomaisten kuin sitten ehkä yksilötasolla tai perhetasollakin. Mutta en oikeastaan tätä asiaa sillä tavalla tunne. Kaipaako suomalainen juhannusperinne uudistusta? Miten voi kansalaisten osallisuutta lisätä tähän juhlaan? No sanoisinko näin, että perinteet muuttuvat, vaikka emme sitä ehkä välttämättä tiedostakaan. Ja ne muuttuvat väkisten yhteiskunnan muuttuessa. Jotkut tavat jäävät vähemmälle, ehkä pienemmälle huomiolle. Ja sitten ne tavat, joita kukin yhteisö tiettynä aikana pitää tärkeinä, niin ne jatkavat hyvin voivina. Ja sitä on hyvin vaikea ennustaa, että mikä tapa sieltä jää pois ja tuleeko joku uusi rinnalle. Onko ihmiseen sosiaalisuus ja yhteisöllisyys unohtunut? Voiko rahalla muuttaa juhlien luonnetta parempaan suuntaan? Kyllä varmasti joiltakin osin voi.
uskon kyllä siihen, mutta sitten mikä se on se parempi suunta ja millä tavalla sitä lähtee viemään eteenpäin, niin se on sitten jo pidemmän pohdinnan aihe. Miksi on tärkeää viettää tätä juhlaa keskellä luontoa? No tämän päivän ihmiselle se on varmaankin yksi muistuma siitä, kuinka lähellä luontoa tavallaan suomalaisetkin ovat aikaisemmin eläneet. Et kaupungissa se ei välttämättä ole niin selkeästi läsnä, mutta uskon, että se tuo ihmiselle hyvinvointia. Myös kun sanotaan, että kulttuurista saa hyvinvointia, niin myös sitä luonnosta tai metsästä, luonnon läsnäolosta saa hyvinvointia. Miksi kaupunkijuhannus on useimmille suomalaisille kirosana? Se on hyvä kysymys. Sitä ei varmaan kukaan pysty selittämään eikä sanomaan suoraan, mutta kyllä viimeistään juhannuksena pitää päästä osaksi luontoa, niin sanoen, että ehkä se on sisällä meissä. Kuinka läheltä olet seurannut juhannusta muissa maissa? Miten esimerkiksi juhannusta vietetään Ruotsissa ja muissa Pohjoismaissa? No, Ruotsissa oikeastaan vietetään vähän samalla tavalla kuin Suomessa. Mennään mökeille, kokoonnutaan yhteen, siellä pystytetään juhannussalkoja. Norjan juhannusperinnettä en niinkään ole seurannut. Ja sitten taas Baltiassa on oikeastaan myös tällainen kokkoperinne, mikä on meillä samalla tavalla kuin Venäjällä. Ja sitten on Keski-Eurooppa, esimerkiksi Unkarista tiedän, että siellä on kokkoja poltettu aikaisemmin. Ja siellä ilmeisesti ollaan nyt jopa uudistamassa tätä niin sanottua unohdettua perinnettä. Muslimeilla on vaikeuksia paastoamiseen kanssa kesällä Pohjoismaissa pitkien päivien ja yöttömien öiden johdosta. Miten te eteläpuoliskolla, esimerkiksi Australiassa, voitte viettää juhannusta kesällä? Juhannus on ennen muuta Pohjois-Euroopan maissa vietetty keskikesään juhla. Mitähän tuohon sanoisi? Olipa hankala kysymys. Itse asiassa en oikeastaan ymmärtänyt sitä, mutta sen tiedän, että kun puhuit Australiasta nyt tässä näin, niin ihan samalla tavalla kuin ihmiset liikkuvat paikasta toiseen, Suomeen tulee uusia perinteitä maahanmuuttajien myötä, niin myös suomalaiset ovat vieneet omia perinteitään ulkomaille ja tiedän, että suomalaiset viettävät juhannusta muun muassa Yhdysvalloissa, Australiassa, Etelä-Amerikassa, että kyllä ne omat juhlaperinteet jatkavat ihmisten myötä elämäänsä siellä toisessakin maassa. Ehkä joiltakin osin niitä pyritään sopeuttamaan ja järjestetään paikallisten olosuhteiden perusteella, mutta kyllä se on tärkeää. Kuinka paljon tarinoissa, runoissa, kirjallisuudessa on kerrottu tästä juhlasta? No oikeastaan hyvin paljon. Tunnemme esimerkiksi kansansatuja, joissa puhutaan aarteen löytämisestä tai aarnivalkeiden palamisesta, juhannusyön ihmeestä, jolloin vesi muuttuu viinaksi. Sitten vastaavasti erilaisia taikoja ja loitsuja on tallennettu arkistoihin ihan valtavia määriä. Et juhannus tekee siinä oikeastaan hyvin, hyvin voimakkaan hyppäyksen. Et nämä nyt ensimmäisenä tulee mieleeni. Kuka on kirjoittanut seuraavaan runon? Ja heiluu keinuni korkealle. Nythän on juhannusilta. Messi Maria paistaa ja tuomi tuoksuu, ja kuulas on taivahan silta. Oliko Eino Leino vai? Larin. Larin Kyösti, tietenkin, kyllä. Hyvät kirjon kuuntelijat, tiedämmehän, että lumet sulaavat ja aika kuluu.
Toisin sanoen, ohjelma-aikaa on päättymässä. Tässä vaiheessa kysyn Aila Niemiseltä, mitkä seuraavat asiat merkitsevät ytimekkäästi ja lyhyesti. Suvi. Valoa. Kesätaika. 9 kukkaa tyynyn alla. Juhannushäät. Rakkautta. Joulun viesti. Yhdessäolo. Juhannukseen sanoma. Tähän en löydä kyllä yhtä ytimekästä. Juhannuksen sanoma on viettää keskikesää. Puusauna. Lämpö. Johannes. Kastaja. Kaste. Lakana. Mökki. Mökki ja järvi. Kyllä yhteisö. Yhteisöllisyys. Saari. Seurasaari. Naimisiin meno. Kannatettavaa. Avoliitto. Sekin kannatettavaa. Tuulen siivet. Lintu. Jyvä. Jauho. Akana. Ja jyvä. Mustikkaa vai mansikkaa? Mustikka. Rippikoulu. Pappi. Lapsi. Perhe. Mannerheim. Sotilas. Turku. Markkinapaikka. Suomeenlinna. Kulttuuriperintökohde. Ja taivaan ja maan alla. Vaikea yhtälö. Vaikea yhtälö. Aila Nieminen, kiitos. Kiitos. Toit iloa ja tietoa kirjoon ja annoit hyvää evättä juhannukseen kynnyksellä lähiradioon kuuntelijoille. Ja te kirjoon kuuntelijat, kiitos ohjelman seuraamisesta. Ohjelma voi kuunnella uusintana perjantaina kello 11 ja sen jälkeen lähiradion kotisivuille. Hyvää juhannusta ja iloa elämäänne. Eino Leinon kesäruno. Oi katsokaa, miten lainehet. Oi katsokaa, miten lainehet. Niin kaunisti rantoja kaulaa. Oi kuunnelkaa, miten lintuset. Oi kuunnelkaa, miten lintuset niin kauniisti lehdössä laulaa. Oi, ootteko nähneet illan kuun? Oi, ootteko nähneet illan kuun? Ja kuulleet kuiskettä metsän puun. Min ylitse valkeat hattarat suvitaivaalla vaeltavat. Min ylitse valkeat hattarat suvitaivaalla vaeltavat. Tai ootteko koskaan te painaneet pään kesäistä nurmea vastaan? Kun heinäsirkat on helisseet ja raikunut laulu rastaan, sinikellot, tokko ne keinuivat. Lepinkäiset tokko ne leijuivat, ja tuoksuiko kukkaset tuhannet, ja tuoksuiko kukkaset tuhannet sitä tuoksua unhotaa et, sitä tuoksua unhotaa et. Ja ootteko menneet milloinkaan te aamulla järven rantaan? Ja ootteko menneet milloinkaan te aamulla järven rantaan, kun aurinko nousut on aalloistaan ja paistanut valkosantaan? Vesi välkyykö
tyynen heijastuin, sumun keskeltä nousiko seijastuin. Sadun saaret, niemet ne terheniset. Sadun saaret, niemet ne terheniset. Sitä utoa unhotaet. Sitä utoa unhotaet.